Hyvä yleisö, hän on täällä tänään. Suihkun raikas Pirkka-Pekka Petelius. Älä ryhdy. Ai. No niin, päästiin heti hyiteitä, asiaan. Hyiteitä. Eikö hävytöntä nuorisoa? Hävyttömiä poikia minä sen sijaan olen kokenut irstassika. Pepe. Pitkä. Pitkä ura ja saavutukset, niin joo. Mä meinasin sanoa, että pitkä pieru oli muuten tossa äsken. Oli muuten aito. Se oli myrkyllinen. Niin sanottu vanhan stadin 50-luvun slangilla kestoambra pantiin leijumaan. Se oli. Pitkä ura. Mihin sä sijoitat tällä pitkän uran janalla tämän suihkurallin? Pääskö paukkutaskotin tänäpäksi? Sullahan on todella pitkä toi ura. Mä olen mies! Jopa miesten mies! Nähtiinhän se totta. Hei, ai mihin mä laitan ton suihkurallin? Sanonko mä kuinka syvälle mä laitan sinne, mihin saa aurinko paista? No kysykää nyt jotain viisasta. Ei, ootas hetki. Mulla on täällä tämmönen 80- ja 90-luvuilla... Mikä vuosisata? 1800. Silloin kun jaa, no ei siis mua koske. Mulla on 1700. Hei, PP. Ihan vakavasti puhuen. Joo. Elämä on vakava asia. Joo. Ihan oikeesti. Näin on. Kaikki valtiopäämiehet on olleet vakavia Paasikivestä lähtien. Paasikivi kerran aivasti, kun se oli Stalinin kanssa, sen tekohampaat joutui Stalinin piiksiin kiinni roikkumaan ja se... Eihän näin pitänyt mennä, saatan. Jos me koitetaan sitten vetästä jostain toisesta oksasta, niin sä laulat kuulemma. Laulakaan. Älä herranjestä, älä nyt. Älä nyt laula, mutta... Mutta levyllä. Ja meidän mökillä Puumalassa. Luoja kiitos, mä olin jo unessa silloin, mutta Mut se kuuluu Savonlinnaan asti. Pyynnöistä huolimatta lauloin. 10 vuoden tauon jälkeen levy. Miksi? Anteeksi vaan, 13 vuoden tauon jälkeen. Sori, me ollaan tehty tää taustatyö, mutta eihän miksi? Mitään... Kiusa se on pienikin kiusa. Tää, siis... Tää menee ihan päin perin. Luuletteko te pääsevänne mukaan erotua? Ei me näillä tehdä mitään noilla. Älä, siinä oli Roope Salmisen haastattelu. Se meni... No heittäkää tuo kynäkin nyt helvettiin. No niin, mitäs nyt kysytte? Nyt on pojat omillaan. Voisitko sä PP kertoa, että mikä sun lempiväri on, niin Hei! Turskan punan. Haluutko sä nähdä sen vielä? No jos tässä suorassa lähetyksessä. Otsikoihin me halutaan. Ei. Lähetys on suora. Tää on käynyt. Turska. Hyi! Nyt pitää jo itsekin. Kattokaa, miten hienot sukat on muuten vaarilla. Hei. Noi on niin hienot. Toiseen pieni oksennustahrakan näynnössä. Nämähän on oksennusta, nämä ei ole sukat. Muuten on sun ja kesän jäljiltä. Niin on. Mutta ei ole akun oksennusta, hajusta päätellä. Ei se on. Missä mun stringit on? Hei, unelmat ja haaveet sinkku. Niin me yritetään nyt mennä tähän väkiin. Meillä on 9:30 asti aikaa, kaikki muu jätetään, mutta tää selvitetään. Mistä sä unelmoit? Sinusta. Sä olet mun... Selvä. Ei ku ihan oikeesti. Ei tästä tuu hevohelvettiä. Oikeesti tästä ei tuu helvettiäkään noitten kanssa. Mä varustauduin.
me akuunnelmoitaisiin tästä haastattelusta ja tämä meni nyt ihan... Elämä. Että mennään nopeasti. Mulla on tapana nykyään, kun mä puhun ihan vietävän paljon, niin tota... Päästään nopeasti niin kuin olennaisuuksiin. Tässä me tultiin heti. Niin, mä olin avannut suuta, me oltiin jo olennaisista. Niin, oltiin, niin me jo seisaltaan hässittiin tuossa. Sukat on oksennusta ja pieru on käsitelty, niin tässä on niin kuin tittelit narikalla. Aaseeksi semmoista. Ei mulla ole kyllä. On mulla sanottiin korvaan, että puoli minuuttia, että pitäisikö PP antaa jotain puhua. Tyhjentyykö pajatso? Tyhjentyy ja tähän penkkiin tyhjentyy. Että tuota, niin... Vähän tuli tonne PP-sukillekin. Hei, tota niin... Siis oikeesti sitä levystä? No mainosta nyt, sitähän sä oot tänne tullut tekemään, saatana kapitalisti. Kiitos Pirkka-Pekka Petelius. Kiitos rakas yleisö.